No niin, tehdäänkö sillä lailla, että mennään nyt tässä ensin ton musiikkikauppaan ja sen jälkeen vaikka syömään johonkin ja sitten Pyssirohuu kelteriin jälkiruuhun? Joo. Ja tähän semmonen iloinen huuto. Joo. Joo. No niin teemme. No niin, nyt tultiin Tarton legendaariseen, ehkä Ruutikellari-nimiseen kapakkaan. Ei muistuta kellaria pätkääkään. Ja ajateltiin ottaa pressurepoitsi Vellun neuvosta vaari ja nautitaan talon oma Pyssirohu kelter. Seuraavaksi olisi tarkoitus lähteä ruudailemaan, pakkailemaan autoa, soundchecki 6 ja sen jälkeen oikeastaan sit kurku auki ja sitten on Tartokin vallattu. Jonnella jotain ei lisättävää. Prosit. Tere! Päästiin tänne Tarton puolelle, ollaan tässä Rock'n'Roll-klubi takahuoneessa ja kuten näkyy, niin hommat on isoimmillaan. Täällä on vähän niinku meikäläisiä kämpäsiä, mikroaaltouunia, kylmäkaappia ja mikä parasta, suomalaista mieltä lämmittää. Täältä löytyy tämmönen niinku Auschwitz-henkinen kimppasuihku ja vielä parempaa, vähintään 8 hengen sauna. Väga tore! Tossa käytiin just henkilökunnan kanssa keskustelua siitä, että pannaanko sauna lämpeämään ja meidän vastaushan oli, että kurat! Kinglasti. Eli jäädään sinne niin. Ei mitään soundcheck-touhua olis. Tuliko silläkin? Tuolla 500 kroonia. Lolahtiko jotain? Siihen päälle löytyy vielä 100 kroonia. Miten on pippeli? 200 kroonia, 1700 kroonia. Tyttöystävä pippeli. Hei Timo. 800 kroonia. Kalle. Suomalaiset näkökulmasta. Kello on oikeasti 10:04. Tilattiin just pöytää ruokaa, saadaan kampurilaista ja hipulirenkaita ja pöytiin tarjoilu. Ja kello on 2 sanaa. Pöytiin tarjoilu ja kello 4. Ja 3 sanaa. Kävi just pissaan. 4 sanaa. Aina me nauttia vielä shotit, koska emme ole vielä oksentaneet. Hyvä kaverit mun tähän suoskutteli.
Timo ei ole vieläkään löytänyt Kammalavee. Timo, tyveen asti harju. Tere. Se on sunnuntai. Herättiin just 4 tunnin päästä lähtis lautta satamasta. Sillä mennään. Mutta laitetaan vaikka eka niitä Meneekö, ei passomme varmaan siihen vai? en mä tiedä, mut kokeillaan nyt hiukan tällainen Katos hei. Voit nyt. Pelaamme Tetristä. Ei se ollutkaan. Mä ikinä nähnyt noin paljon tavaraa pienestä tilasta. Musta tulisi hyvä työjohtaja. Mä vaan Hoida omia asioita tässä. Kyllä me voitais kunnan hommia mennä välittömästi. Sitten nojailee lapioihin. Mut me ei kumpikaan poltet röökiä. Pitäis varmaan olla. Kuten näkyy, niin tilaa on vähän ja se on hyvin käytetty. In Soviet Russia, the Carpat's youth. Noniin, Tere! Tää kitara tulee vähän ulos, mutta ei kai se haittaa matskalla. Ei se paha. Ei tarvitse täyn. Onko se ihan mahdoton istua niinku? Kalle, päivä uppoo. Kiva. Tuleepahan hiljasta. No niin, vihdoin Suomen kamaralla jälleen. Tossa laivamatkalla juteltiin asiasta ja tultiin semmoseen yhteiseen johtopäätökseen, että oli ihan vitu hieno reissu. Vähän on Samu auto. Oli tosiaan. Yleisö oli mukavasti. Niinku oikee väkää hea. Ja ei mitään valittamista. Järjestelyt toimi. Saunaa pääsi keikan jälkeen. Hienoa systeemiä. Projekti Alanorsuke ei onni. Projekti Alanorsuke vähän meni Timon kohdalta ohitte, mutta yleisö oli ihan elkkari hyvin mukana, vaikkei ne biisejä ei osannutkaan. Ne huusi ja riehu niinku kuuluukin ja oikeille käännetään joo. Ja oikeesti oli todella hauskaa. Meidän helsinkiläisiä kauhutuulut, hyvä perse. Ja myöskin uusia ystävyyksiä saimme solmittua. Siellä paikallinen bändi Ion Eyed Real, kenen kanssa järkättiin tätä reissua, niin lupasivat tulla Suomeen sitten vasta vierailulle tossa ja olivat oikein mukavia jamppoja. Terveisiä vaan sinne päin. Mitä tässä tapahtuu? No siihen vähän päästään johonkin väliin. Koitaa armahtaa tuo Mersukuski vielä, jos sieltä päästään.